Oikein hassun hauskaa lokakuuta kaikille ja Halloweenin odottelua. Rakas ihminen, rakas katselija. Ja tervetuloa jälleen kerran Ossin leffa-arkistoihin. Me olemme alkaneet listaamaan top 31 kauhuelokuvalistaa, jotka ovat minun suosituksia teille. Eli voitaisiin sanoa näin, että elokuvat, jotka tässä listalla on, niin eivät välttämättä ihan siinä järjestyksessä ole, mihin minä ne laittaisin oikeasti, koska se vaatisi hyvin pitkää miettimistä ja suunnittelua. Joten mä nimesin tämän listan vain top 31 kauhuelokuvaa, joita mä suosittelen mun katsojille, sekä uusille että vanhoille. No, me ollaan aloitettu jo modernilla kauhulla ja ehkä hieman heikommalla, tai sanotaan, että George A. Romeron töitä heikommalla zombifilmillä. Mutta tänään meillä on jotain erilaista. Meiltä löytyy body horroria, eli David Cronenbergin Videodrome. Kaikki kovimmat 80-luvun kauhun ystävät varmasti tuntevat tämän elokuvan oikein läpikotaisin. Mutta jollekin se voi ehkä olla hieman tuntematon teos. Tämä James Woodsin ja Deborah Harryn tähdittämä, jos nyt tähdityksestä voidaan puhua, on mielenkiintoinen luku kauhuelokuvan historiassa. On nähty muutakin body horroria, voisin lukea ehkä Scanners-elokuvat body horroriksi. Ne, jotka ovat nähneet Scannersin, ymmärtävät, mitä tarkoitan. Ja tietysti Cronenbergin Kärpänen. Videodromissa James Woods näyttelee jonkinlaisen TV-kanavan ohjelmistopäällikköä tai jotain vastaavaa, joka sitten haluaa löytää sitä jotain hänen kanavalleen. Hänen kanavallaan näytetään hyvin paljon softcore-pornoa, kauhuelokuvia, varsinkin slasher-elokuvia. Mutta jotain uutta hän haluaa kanavalleen. No, sitten hän löytää yhtäkkiä tällaisen kanavan, jossa ilmeisestikin kidutetaan ihmisiä oikeasti. Sitten kun hän yrittää selvittää, että no, mistähän mahdollisesti tämä TV-lähetys sitten tulee, että hän haluaisi ottaa sen kanavalleen. Hän ei tunnu löytävän lähetyksen alkulähdettä, jonka jälkeen hän obsessoituu tästä ohjelmasta. Sen enempää en viitsi spoilata, koska sitten, tai kertoa, koska se spoilaisi ehkä hieman liikaa. Mutta ihan varoituksen sanasena. Semmoiset ihmiset, jotka haluavat nähdä pelottavia elokuvia, älkää katsoko Videodrome-elokuvaa. Minä olin Ossi ja tämä oli Ossin leffa-arkistot. Hyvää yötä.